Siinä on vasemmalla äijä. On oikeallakin. Ei Marko! Joo. Marko! Nyt älä ammu! Nyt tulee Breaching Charge Drop. Okei. Okay. Loukkaannutiksesi? Loukkaannutin. Anna mä tuun kattoo. Terve poika! Voi koira! Laita siihen. Älä! Älä! Joo. Vittu sä et kuollu! Onks sul vielä? Oo? Oh? Yes! Vittu yes! Satana. Vittu kun äijä blokkas perseellä vaan sen kun se koitti paeta tosta. Nyt ois sulle breaching tarkoittaa. Antakaa! Oota, oota, se on tässä. Se makaa, nyt mä vahin tässä. Laita se. Älä pakene! Jeeeeee! Ei tipahdi alas! Vittu kun olisit vihdo ammuttuus. Vittu Marko! Marko, se oli tulos jo ampumaan. Näkö tuolle? Tulko! Mitä?! Tulkaa, ei saa kuole. Ammu se! Vittu, sillä ei ole mitään hajua, mitä tapahtuu. Ai... ai... Wapa! Wupaa! Vittu, miks mä sprinttasin? Jep. Ui vittu, ylhäältä tulee! Tuli va. Kilpimies! Kuole, kuole, kuole! Kuoli. Kuoli kaksi. Evin! Nähän on ihan pas. Hei, niillä on muuten olemas Fuse! Fuse! Classy! En tiedä kumpi! Anna sen tulla tänne. Se myllyttää tuo. Mä kuolen ihan just. Onks se tosi ylhäältä? Oh. Kokeillaan. KUMIIIIN! Nyt! Se tuli just siellä. Tuli ruukki siellä. Ei ku rekry. Jaa. Yeah. Ampu mut seinällä. No niin. Vittu kun se tuli just kun me heitin. Se granu oli ilmassa. Jep, kun se heittää niin vittu hitaas. Jep. Tulkaa pelastamaan. Emme tule. Älkää antako minun kuulua. Ei se lopettanut sinu. Ei. Pappakari. Nyt tos vilahti yks äijä. Se voit olla elossa vielä siellä. Vittu te ette mua saa. Ihan oikeesti. Tulkaa. Nyt se tulee tosta. Hei! Näkyy vaan aseen piippuun. Kellä on äänepaimenin aseessa? Sellainen on syyllin tässä. Jerson Mura. Dashin tai Jerso on nyt varmaan ainoat vaihtoehdot. Onko se Jerson Mauro? Räjähti koko äijä tohon. Vittu mikä kyrpä. Lähti vaan kaksi kolmas osaa. Oi oi nade. Jotenkin ironista, että Jasonin granaatin sieppari pelasti mun hengen sekuntia myöhemmin. Ei tää tule. Termiitti oli tossa. Oi. Hei, kuka kaikki kikkii minut, älkää! Onks siellä se termiitti? Koitetaan. Onhan se siellä! Ammuppa nyt, Markos. Kaks haluu kikkii minutkin, mitä paskaa. No siellä tapoit. No vittu, se tappoi melkein minut. Ossi! No? Marko on pian pula ongelma. Ossi! Nyt vähän niinku kuumottaa! Oota, mi on ulkoon! Noniin. Oota vaan vittu. Mi on ulkoon toinen vaan kiinnepikästö. Joo, kaks äijää ainaastaan hossuhuoneessa. Vittu siellä näk osus! Ei ei ei! Yks äijä on vielä siellä. Nappaa sen hossu paas. Joo. Ota hossu. Tulos vaan. Samaa kautta pihalle vaan. Joo, vittu kun näyttää ettei sulla oo sitä hossuessa. Mitä? Onks sulle se? Ei. Mitä vittu? Mitä se? Mitä helvettiä? Tuli vaan crap hostake, se vaan jäi sinne. Mitähän vittu siinä käynyt? Meikäkin kävelee vielä. Mikä vittu nyt siitä? Kohta käy huonosti. Ai vittu, ampukaa nyt se! Vittu, mä oon melkein kuollut. Osuu jo vittu minuukin. Jep, jäi neljä. Täällä on yksi vittu. Mä heitän drone. Tuol kyttää joku. Tos on varmaan se tatsankka. Vittu, sillä jäi paljon. Nyt se makaa tossa. Ruukke. Missä vitussa se tos on? Tos makaa joku. Seinällä. Vittu, aika loppuu. Ei ne kuole. Ja vaan makaa täällä vittu pöydän alla kuolle. Terve. Jee, selvisin. Selän takaa tuli. Joo, ja termiitti. Ei kiinnosta! En näe vittu. Onks toi vittu jonkun pää? Ei. Puukotit jonkun.
A puukotiks mä? Puukotiks. Älä laita kasleseen, älä mene Markus! Mitä? Miten sä löysit sen? No niinpä. Me ei ole vittu ensin tää huono. Etkä ollu. Älkää valehdella. Vittu mitä roskaa. Missä Marko on? Me ammuu sen. Haluan tästä. B:lle vai A:lle läks Fuse? Nyt lähtee A:lle. Armor back tuholta. Joku loukkaantu. Kokeile, me katto onks siellä. Me itte. Me en uskalla. Me heitän pelottaa. Me heitän sinne toisen. Heitä vaan. Se on siellä A:n nurkassa. Niin on. Ei kiinnosta, nyt mennään sinne. Aseet laulaa. Hyvä, etten ampunut Markoa, kun hyvä, etten ampunut sua. Tuse on ohi jo. Tämmöllä Marko ja vanno lippupala tämän Amerikan lipun alla. Niin oh, can... Vittu väärä laulu. Toi olisi hyvä jossain Green Cardista. Ruvat laulamasta. Ei, mikä se on se? Joo, se on se just se. Hakee kansalaisuutta. Nyt otetaan miehestä mittaa. Vittu, mie tuun kattoo. Niin. Hyvä, siitä ne putos. Sitten oli pöydän takana oli kaksi. Ah niin, ne planttas jo. Ne planttas päälle. Vittu, ihan suoraan päähän. Mikä se on todennäköisyys? Nyt on nimittäin niin vitu Jobin posti. Jobin elämä ollut, et. Täällä kuuluu askeleita, on ihan sale. Piholli. Niin on, ei kannattais. Kannattaa olla headsetti, niin se kuuluu, kun siellä käppäillä täällä. Tuu tästä vierestä. Joo, siinä oli yksi. Ai! Voi vittu elämäni sydänkohtaus! Vittu elämäni paskat. Suurimmat paskat taas tulla housuun kyllä. Onko se alhaalla, vittu? Nosta pikkusen, nosta. Annan sulle sydänkohtaus. Terve Riiviö! Mistä vittu? Klaasi on. Ei ku IQ on pulo. Saatana. Sillä oli pidemmän matkan asia. Hyvä! Hyvä! Se Fusel on enää, Fusel on puolet helaa. Nyt se tulee sit takas, hyvä! Noin! Tää on kyllä Markolla ollut epäonnen päivä. Aha, täällä kuoli jo kaksi. Siinä on kyllä kaksi oikein hinuri. Tosta on vähän läpi! Loukkaan. Ville! No? Nyt te kuolette! B:lle lähtee Fuse. Hyvä, se on siellä. Olemassa. Se on siellä. Hyvä. Just se on Marko käynyt hyvä tuuri, kun kävellyt tänään siihen kapkanin miinaan. Ei ikinä en oo kävennyt. Tappaa itsensä Fuselle. Vittu. Melkein täysille helo. Nyt, Marko, ota sieltä se haulikko. En opistko. Nyt pelataan haulikolla. Ei todellakaan pelata. Näläksä ambulanssia? Ammuin täältä kattoa ikkunasta. Fuse ottaa... Mitä vittua nyt oikeesti? Miten sä ammut mut? Markon päivä ei oo nyt ollut mitä parhain. Ei oo. Eka. Kapkanin pöydän takaa. Mä näin jalat. Loukkaantu. Hyvä, hyvä. Se toinen on tässä. Juoksee tässä. Kuoletko? Ei vittu, tästä tulee helppoa. Vuodatko kuiviin? Se makaa tässä. Ja se viimeinen on varmaan tuolla hossuhuoneessa. Tossa. Vittu loukkaantu. Ette vie sitä homot! Vittu. Sait sentään se muten, joka oli tuolla nurkassa. Katso, vitun röyhkeä tulee. Vitun lokki saata. Matkustan ympäri maailmaa. Terve, kilpi. Oi, oi! Hyvä, etten ampunut sinua. Terve, kilpi. Terve joku muuki. Ota C4 sinne. Nyt on minun kohtaloni! Vittu, minä tuun pelaan. Minun kohtalo! En mahdu tästä reiästä, iso perse. Ei kiinnosta minä tämä kaikki. Tässä se on minun kohtalo. Kaikki viisi. Sain. Ethän saanu. Koreo ei anna vittuukaan, äijä juoksee vaan tuon suoraan kellariin haulikkoisen ylö veitsellä jotain naamaa. Vittu se vetää tuon. Olen tästä. Oi! Freki! Varovaa! Vittu näkö vaan indikaattori. Sori. Luulin, että oli breachingi. Ai vittu, kun onkin kiva olla
Mitä luo? Voi vittu! Hosso tänne! Et ota sitä! Kuka sen otti? Toi vittu noobi. Et ota... Yrititkö tulla saatana selustaa? Ootko selittää mistä ne on? Ei ne valtaa, kun ei toi mittarina. Nyt tipahti gliina, elikkä se ampuu ihan varmaan tuolta. No ottaa ihan vitusta. Et vie! Nyt se pysyy. Vittu, on minun! Vitut! Mä juoksen sen ohi vaan. Nyt sampu rappu. Vai voi vittu! Juoksin sen taakse, olisin puukottanut. Katoppa hienoa. Katoppa kuu. Vittu mikä mulkku. Nyt maskottimme Gori. Gori ei ikin valitse mitään, koska se on tota... Se on sellaisen valintojen maailman yläpuolella. Sen ei tarvi valita mitään. Sehän on vittuu katolla sillä operaattoreilla. Se heittäytyy vaan elämän vietäväksi. Kato, näet sen, se näkyy siinä edelleen. Se on siinä heti vasemmalla. Anna, ota, auta! Keitän! Ai, älkää mene eteen! Tyyp! Haluatko tappaa? Saat kunnian, kun me haavoitin sinua. Anna sille seremonia kuolema. Ota teetä! Ota teetä! Ota teetä! Huopaa! Termiitti lähtee. Ei, täältä tuli toinen. Kapkani on siinä. Sun termiitin kohdalla. Huopaa! Huopaa! Oi, oi! Oi, oi! Vittu. Ehkä hieman ylimielisesti käyttää nyt. Hyvä puukotella. Vittu, kun noit piikkilankoja oli. Turpa kiinni, kebappi. Mitä se sano? En tiedä, laittaa mikin päälle. Oi vittu, tuli flässi vaan syliin. Jep. Edes flässääntynyt, mitä helvettiä. Mie kyllä flässäännyt. Tuhastan sun Fuse! Fuse vittu! Tule tänne kanssani, Markus. Tuli luukku, luukku! Joo, ei ne pysty kato siitä suoraan ampuun. Hyvää pakan hoitaa kyllä vittu. Ei vittu, Fuse! Fuse, juokse! Vittu, kun oli joku ees. Kuka ampui mun selkää? Ammuiko sä Ville mun selkää? Ei. Täällä on ovi auki, joku kuikuilee. Marko, kerrot sen esiin plääniin, meidän rynyvän täällä sun selä. Joo, joo. Mennäänkö tästä? Ville! Tutsi tänne kans. Joo. Ai ai ai. Voi mitä vittua miehet? Vittu te ette kans osaa pelata, saatana. Joo, vaan joku äijä tol pääs. Ai mä tapoin jonkun. Ei kiinnosti. Katoin vaan, just kun alkaa räjähtää, niin tulee vaan pistoli kutisi. Yks käy huutaa. Ei vittu. Tää on! Stay Frosty. Markus menee kattoon. Ossi. No? Tän. Onks sulla jotain uutta? Onks sulla joku vastajäynä? Tiesitkö, että tämä kello näyttää oikean ajan? Kyllä jossain päin maailmaa voi olla kello. Kymmentä yli mitä? Ei vittu, se selvis! Väitätkö, että jossain päin maailmaa voi olla kello 10 tyyli? Eli niinku 10 minuuttia maailman valtakunnallista aikaa jäljessä. 10:10. Ihan varmaan jossain. Mä en näe mitään, ai, joku ampuu. Se. Joku ampuu. Nyt kuolee. Mie katon vaan, kun se kuolee. Ei, Ville pelasti. Kiitos, Ville. Eikäskö mieleen, että haluaisitko me herätä sut? Jos saaput kiinni, sä herätä. Et sä pääse karkuun. Kutittelen näin mun varpaille. Kuti, kuti, kuti. Mä nousen nyt sitten. Vittu, niin taputtelee vähän pohkeet vaan. Der, der. Vittu, mä tuun näyttämään pojille. Mä en tänään onnistunut yhdelläkään tollasella CNR ja Kobeli. Mä en nyt heitä vielä mitään. Heitä Marko siitä lasista läpi. Älä. Hyvä vittu, onkin oksa. Jukka palvuskin, no nyt se on siinä. Äläkö vittuile. Ois tehnyt mieleen Kati ampussa. Vittu! Ja ohi! Ei vittu oikeesti, Ville nyt. Seuraatko Ossi mua? Seuraan. Syteen tai saveen? Todennäköisesti save. Älä käy heti vittu. Sano, kun oot valmis. N, Y, T, NYT! Hyvä, etten kuollu omaa breachingiin. Painoin ällykkästä ja ryntäsin vaan. Siihenkin vielä breachingi. Ai! Mä suojaan, herättäkää Marko. Otetaan riski, ehkä ne kuolee, jos vetää Fusen tässä. Oi vii. Anna palaa, anna palaa. Ei välttämättä kuole se hossu. Jos kuolee, mä ammun sut saman tien.
ei voi ampua. Okei, okei, se kuoli.